Moikka moi! Tänään mä aion askarella petseille kännykän ja siihen tarvitset tällaisen kuvan kännykästä toisille. Eli etupuoli ja takapuoli. Eli tällaiset. Aika pieni pala pahvia. Liimaa. Jonkunlaisen tussin. Ympyrän, johon pistää liimaa, tällainen pahviympyrä, tai sitten joku purkin kanssa tai sellainen, mutta mä käytän tällaista. Sakset ehkä. Nyt en muista, oliko vielä muuta, mutta kyllä sitten minä kerron, jos jotain unohtui. Elikkä, aloitetaan. Ota ekaksi varuiksi salmalehti päälle tai joku suoja-alusta, jolla tehdä sen. Sitten ota pahvinpalonen ja tee sitten kännykän muotoinen. Leikkaa kännykän muoto. Kun olet leikannut kännykän muodon, pistä kännykän muodon ja leikkaa nämä. Sovita tätä pahvia kännykkään. Tää on vähän liian pieni, eli minä teen nyt vähän isomman sitten. Mä leikkasin nyt tästä uudelleen. Sitten jos se jäi vähän yli, niin tohon näin. Joo, eli sitten sovita niitä silleen, esiksi. Tätä nyt tähän reunaan ja tästä jää nyt vähän ylitse, niin ääriviivaan ne, mistä ei jää ylitse. Jos sullakin jää ylitse, kaikilla ei ehkä jää siellä, jos teet tätä edes. Ei haittaa, vaikka se vähän olisi sillä. Sitten leikkaa. Näin. Sitten sovita sitä uudelleen. Se on ihan ok. Sitten voi sovittaa tällä. Tämä valkoinen on vähän iso, niin mä leikkaan sitä pikkusen täältä. Nyt tässä taisi olla pikkusen. No mitäpä sillä. Sitten liimaa tämä. Näin tähän. Eli pistä ekaksi liimaa tähän. Siis pistä ekaksi liimaa niin kuin siihen sinun. Mistä? Ja sen voi vaikka tällaisella ihan, niin sitä liimaa pistää. Tai jollain. Kunhan saa edes sen auki sen liiman kanssa.
Mä nyt pistän tällaisella. Näin, nyt mä liimasin tätä. Elikkä tätä tosta ei ole todellakaan pakko pistää tänne, mutta minä nyt vain haluan pistää, koska sitten se näyttää vähän aidommalta, elikkä siihen voi piirtääkin myös ne. Oh no, toi leikattiin vähän liikaa, mutta mitäpä sillä väliä. Hei, jos mä leikkaan sen vielä tosta. Ja no. Joo, ja sitten mä liimaan sen tähän puolelle. Elikkä nyt tää kännykkä on niinku valmis. Ja koska mä leikkasin tästä, kun tässä on se huovaimerkki, mä leikkasin siitä sen valovaihton pois ja lampun, niin nyt mä piirrän sen takaisin, koska tämä meni pikkusen toisilleen vinusti ja silleen. Noin. Elikkä nyt sen voi antaa kuivua rauhassa vaikka yön, niin sit se on valmis. Ja sitten mä toivon kovasti, että tekin tekisitte tämän. Ja jos tää oli kiva, niin peukku pystyy vaan. Ja kommia saa aina pistää. Jos tää oli huono, niin pistä kommaan. Älkää pistä kumpaakaan. Peukkua alas tai peukkua ylös. No, ylös. Elikkä kiitos, jos tämän katsoit. Heippa!